Pitkään odotettu Lancia neliveto-ohjus valmistui vihdoin syksyn 85 RAC-ralliin. Nyt saattoi Henkka lopultakin lähteä kisan autolla, jota voi pitää kutakuinkin tasavertaisena kovimpien vastustajien kaluston kanssa. That I tried first time on the rally, and I went in immediately in the ditch, so I think I will cool down again. Päivän vaiherikkaiden seikkailujen jälkeen Henri Toivonen päätti urakkaansa yllättyneenä ja onnellisena voittajana. Hän oli kisan aikana ehtinyt seistä pikataipaleella sähkövian takia, ajaa useita pätkiä pelkällä taka- tai etuvedolla. Autokin oli välillä kaatunut, mutta viimeisenä päivänä hän peri kärkipaikan tieltä suistuneelta Markku Alenilta. Tämä voitto merkitsi paljon tallille, aivan kuten edellinenkin 5 vuotta aikaisemmin. You must obviously really be looking forward to 1986. That's right. At least I will have the confidence now. The truth now, if somebody had said to you 5 days ago, in what position would you have been happy to finish? Bearing in mind the car was brand new, you'd had very, very little time to test the car, where would you have been happy to have finished? Top five. And now you're number one. 5 years ago I wanted to be third, I finished first, and it seems to be the best tactic for me. Try something else. The rally itself was an adventure. It was the last of the long rallies, and we won it at the very end when Marco had problems in Kiel de Forest, I think, in the snow. It was a very exciting rally, but I remember we were standing on the car at the end of the rally, Henry and I, and he said he needed that win so much because he'd been trying and trying, and he hadn't won a world championship rally for 5 years perhaps. And I said to him, I said, it'll be easy from now on. You wait and see, it'll be easy. And a few months later, I did the ice notes for him in Monte Carlo, because every time he did Monte Carlo rally, he asked me to do the ice notes with him. And at the bottom of Bersay, he said to me, he said, you were right, it's so easy now. No niin, voittoisen RAC-rallin jälkeen sanoit, että auto on 30-40% parempi täällä. Onko se sitä nyt? Eihän mä niin sano. Mä sanoin, että se on luvattu, että se on 30-40% parempi. Ei se nyt ihan kyllä tarvitse sitä olla. Ikävä kyllä. Moottori meillä on parempi kuin RAC:ssa. Mutta ei me olla ajan puutteen takia. Ei olla päästy testaamaan autoa paikallisissa olosuhteissa. Vuonna 1986 oli Henri Toivosella uuden kartturissa Sergio Creston kanssa ensi kertaa edessään laaja MM-ohjelma. No Henkka, 9 pätkää on takana. Mites nyt menee?
Ei, meidän auto menee loistavasti niin kauan kuin on liukasta, mutta nyt esimerkiksi asfaltilla niin tuo on aika kauhea ajaa tuo auto. Se on liian pehmeä, se pomppii minne sattuu. Kilvan johtoon, kun kohtalo puuttui peliin. Matkataipaleella hän joutui kolariin siviiliauton kanssa. Tuli mun puolellani auto vastaan ja suoraan nokas sisään putos pyörät ja kaikki pois. Pojat tekeny auto kuntoon ja... Porsche Macina Peugeot. Kun Henkka oli ajanut sen kolarin ja me sanoin Henkalle, okei, sori, mun täytyy mennä niin kuin se keskeyttää. Ja sitten se painaakin tulla sieltä kuin hullu sitä matkaosuutta viimeisellä sekunnilla sisään. Niin kun kaikki tuurit oli taas Henkalla matkassa siinä, että se oli keskeyttänyt mun mielestä. Se oli ruksattu yli. Ja mä oon enää ainoa lanssia matkassa ja olis Mikin mukana enää silloin. Musta meillä oli pieni teknisiä vaikeuksia, niin sitten se pöllähtää tulla kypärä päässä täysillä matkaosuutta ja voittaa sen kilpailun. Niin mun mielestä se on mieletön. Ei silloin niin kuin edes sanoja, että tommonen. Se on vaan osoitus siitä, että sulla täytyy olla paljon tuuria, sulla oli huonoa tuuria ja mielettömän hyvä tuuri myös. Ja sitten mikä sulla on, että sä pystyt koko itses vielä ton jälkeen. No niin, 54. Monte Carlo Rallyn voittaja Henri Toivonen. 20 vuotta ehti kulua siitä, kun edellinen voitto teidän perheeseen tuli. Miten luonnehtisit tätä kilpailua? Tämä kilpailu oli sillä lailla hyvin vaikea, että täällä oli täysin talviset olosuhteet, kun kilpailu alkoi. Sitten puolessa välissä kilpailu oli, täällä täysin asfalttia. Ja nyt sitten viimeinen yö oli tämmöistä sekoitusta, eli lunta, asfalttia ja jäätä. Se kyllä teki tämä kilpailu todella vaikeaksi ja rengasvalintojen suhteen niin monimutkaiseksi. Mutta mun täytyy sanoa, että tämmöinen olosuhde, mikä nyt viimeisen yöllä olisi, niin se sopii niin minulle kuin meidän tiimille ja renkaille. Tämä oli sinun urallasi kolmas emmenvoitto. Oliko se myöskin kaikkein makein? Kyllä, tämä oli makein. Tämä Monte Carlo on vaikea kilpailu voittaa. Niin senkin takia, että täällä on kaikki parhaat kuljettajat, myös näiden asioiden takia, mitkä mä mainitsin. Eli nämä olosuhteet on niin vaikeat. Kyllä tämä on makein. Vaikuttaako ensimmäisen emmenosakilpailun voitto kauden jatko-ohjelmaan? Luoko se jotain paineita? Eihän se luo mitään painetta ainakaan minulle, muillehan se luo paineita. Mulla on 20 pistettä ja muilla on vähemmän. Okei, kiitti.